apua, apua, minä liukastun. Wow! Kiitos Nilja, kun tulit auttamaan. Heippa! Olen valmis muuttumaan toukaksi. Haa! Kas Ninja, kun tulit tappelemaan, minä olen tulevaisuudessa pahissää. Heti pommi jo. Heippa. Minä aion tuhota sinut, tyhmä toukka. Minä olen lolkoira ja minä... Hallitsen galaksia, hei hei. Pitääkö minun puhua tähän loppuun? Olen varmaan.